lämpimästi tervetuloa kuulemaan paneelikeskustelua kuluttajalainamarkkinasta Suomessa. Kanssamme aiheesta keskustelevat taloustieteen professori Panu Kalmi Vaasan yliopistosta, Avida Finanssin Pohjoismaiden myynnin ja kehityksen vetäjä Verneri Vainio, Mastercardin maajohtaja Jussi Mekkonen sekä Nordic Head of Compliance, ESG and Real Estate Solutions Vesa Arjovuo Suomen asiakastiedosta. Mukavaa, että pääsemme syventymään tähän mielenkiintoiseen teemaan yhdessä. Kanssani keskustelua fasilitoi kollegani Markus Huhdenpää Sorterilta ja minun nimeni on Reetta Sinelampi. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Päästäksemme alkuun, miten suomalainen laina- ja rahoitusmarkkina mielestäne voi? Panu, ole hyvä. Joo, kiitoksia. No nähdäkseni voi varmaan ihan kohtuullisen hyvin, eli jos ajatellaan vaikka niin kuin kulutusluottoja tai ehkä niin kuin luottoja ylipäätänsä, niin kohtuullisen tasaisesti ollaan menty ja tavallaan niin kuin kiristynyt sääntely on toki ollut niin kuin viime vuosina tämmöinen yksi trendi, mitä nyt ollaan jo jonkun aikaa, ehkä jopa viimeiset 15 vuotta niin kuin nähty. Ja siinä on ollut omia hyviä ja huonoja puolia, mutta joka tapauksessa niin kuin tilanne on ehkä nyt jossain määrin niin kuin selkiintynyt ja vakiintunut. Miten sä, Jussi, näet? Niin, finanssiyhtiöitä ja pankkeja kohtaanhan on jatkuvaa keskustelua ja varsin kriittistäkin suhtautumista. Ehkä voisi ajatella tai sanoa näin, että ei pankeilla voi sen paremmin mennä kuin asiakkaillakaan. Ja nyt asiakkaillahan ei kovin hyvin mene Suomessa, että työttömyys on varsin korkealla ja keskustellaan, ihmiset miettii mistä elantonsa hankkii ja niin poispäin. Ja ehkä siinä rahoitusyhtiöt ei ole parhaalla mahdollisella tavalla onnistunut, että miten esimerkiksi niin kuin yritystoimintaansa aloittavat kuluttajat niin pääsee alkuun ja miten saavat rahoitusta. Joo. Tosiaan tälleen pankin näkökulmasta meillä kyllä huomaan, että kysyntä on elpynyt viimeisen vuoden parin aikana siitä, kun korot rajusti nousi ja selvästi se vaikutti kysyntään. Tällä hetkellä on aika vakaa tilanne, että ehkä se viime vuosi meni tässä usean datarekisterin, positiivisen luottorekisterin käyttöönottoon ja sen opetteluun molemmin puolin. Siitä ollaan nyt ehkä päästy yli vihdoin ja tulevaisuus näyttää hyvältä. Mihin suuntaan kuluttajalainat kehittyvät nyt tässä hetkessä ja mihin niiden pitäisi teidän mielestä kehittyä? Näetkö, Panu, mitä? No ainakin niin kuin yksi semmoinen selkeä kehityssuunta on ollut, että tavallaan niin kuin sen korkosääntelyn, mikä on tullut pitkälti ehkä viimeisen 6-7 vuoden aikana, niin tavallaan, että se on paljon niin kuin muuttanut sitä maisemaa, että tavallaan semmoiset pienimmät luotot ovat jääneet pois ja sitten tavallaan niin kuin lainat ovat kasvaneet. Sitten toisaalta niin kuin se positiivinen luottorekisteri, mikä täällä mainittiin, on myöskin vaikuttanut lainanantoon ja myöskin sitten niin kuin maksuhäiriömerkintöihin liittyvät asiat ovat myöskin muuttuneet, että miten niitä lasketaan. Että tavallaan niin kuin aika paljonkin ne on niin kuin viimeisen 5-6 vuoden aikana muuttuneet, että tavallaan niin kuin henkilöt, jotka ovat kohtuullisen hyvässä tilanteessa ja jotka pystyvät käsittelemään informaatiota ja kilpailuttamaan lainoja, on ehkä hyvässä tilanteessa, että sitten tietenkin ongelmallisempaa on henkilöt, joilla on tulot epäsäännölliset ja tavallaan niin kuin luotonkantokyky ei ole ehkä niin hyvä, että mutta tietenkin niin kuin tietyt haavoittuvat ryhmät on niin kuin aina vähän hankalammassa asemassa luottomarkkinoilla. Niin jos lähestyy niin kuin tämän yhteiskunnallisen tilanteen kautta, niin kulutusluottohan on parhaimmillaan, sehän on rasvaa talouden rattaaseen. Eli se mahdollistaa kotitaloudelle muun muassa tämmöinen niin kestokulutushyödykkeiden, isompien hyödykkeiden niin kuin etupainotteisen hankinnan, että ei tarvitse säästää, vaan voi ottaa luottoa. Tai jos on kyse jostakin isommista hankkeista, niin ei ole pelätä sen oman toimeentulon suhteen, vaan olla luottavaisia ja pystytään tekemään, halutaan tehdä näitä hankkeita ja näin saataisiin kysyntäkasvuun, PKT-kasvuun ja talouskasvuun. Puhutaan vähän muutoksesta
Panu mainitsitkin, että lainsäädäntö on muuttunut viimeisten vuosien aikana. Positiivinen luottorekisteri nostettiin esille. Toimintakenttä on muutenkin muuttunut. Varmasti jonkinlaisia toimijoita on jäänyt kokonaan rahoituskentästä pois ja uusia tullut tilalle. Mutta kehen nämä muutokset on osunut? Minkälaisia vaikutuksia, jos miettii nyt kuluttajan näkökulmasta, niin mitä on tapahtunut viimeisen 5 tai 10 vuoden aikana? No viimeisen 5-10 vuoden aikana niin, on tapahtunut paljon. Ehkä Suomessa ollaan murrosvaiheessa siinä, että vieläkin puhutaan kuluttajaluotoista eikä enää SMS-pikavipeistä tai näistä helpoista luotoista, mikä edelleen mediassa jossain käytetään termiä kulutusluotoista. Pikavippi-sana häivyttyy pikkuhiljaa, mutta ei olla ehkä ihan vielä siinä. Sen viimeisten vuosien sääntely Suomessa on ollut hyvin niin korkokattoa ja kuluja on säädelty silleen, että tietty segmentti on täysin jäänyt ulkopuolelle rahoitusmarkkinasta. Kulutusluottopankit ei pysty ottamaan asiakkaakseen enää kaikkein riskisimpiä segmenttejä, jolla on entuudestaan ollut näitä kulutusluottoja tai pikavippejä. Heille se tilanne on varmasti ollut hyvin vaikea. Rahoitusta on totuttu saamaan ja sitä joustoa taloudellisen tilanteeseen, mutta sitten kun se hanat vedetään kiinni täysin, niin siinä on yksi semmoinen segmentti, joka jäänyt täysin ulos. Miten Panu, te olette varmasti tutkinut asiaa paljonkin. Mitä huomioita te olette tehneet? No hyvin niin kuin samantyyppisiä. Tosiaan niin kuin, tietyllä tavalla se luotonanto keskittyy niille, jotka ovat ehkä vahvemmassa taloudellisessa asemassa muutenkin ja tietyllä tavalla sääntely on siihen omalla tavallaan vaikuttanut. Että toki siinä sääntelyssä on niin kuin omia hyviä ja jos myöskin huonoja puolia, että hyviä puolia on toki se, että mihin silloin varmasti pyritty vaikuttamaan on se, että ei ole markkinoilla sellaisia luotonantajia, jotka sitten jollain tavalla niin kuin käyttäisivät hyväkseen sitten tietynlaisia niin kuin käyttäytymiseen liittyviä heikkouksia, mitä joillain saattaa olla, että toki on hyvä niin kuin aina luottotuotteessa miettiä se, että se on tilapäistä ja miten tavallaan se luotto maksetaan pois ja miten siitä asiasta päästään eteenpäin, varsinkin niin kuin kulutusluottojen osalta. Mutta toki niin kuin mainittiin, niin tietynlainen haaste siinä on sitten se, että se myöskin sitten sulkee pois niin kuin tavallaan sellaista joustoa, mikä saattaisi olla monella tavalla taloudellisesti perusteltua ja joka pystyisi sitten niin kuin auttamaan niin kuin tilapäisten vaikeuksien yli myöskin. Suomesta ehkä puuttuu tietyn tyyppisiä kulutusluottotuotteita samaan aikaan, kun jotkut tuotteet on ihan hyvästä syystä poistunut. Mutta ehkä sellainen niin kuin eurooppalainen käytäntö, jos puhutaan remortgage-tyyppisestä, eli silloin kun asuntolainaa lyhennetään, muutama vuosi syntyy tavallaan vapaata vakuutta, niin sitä vastaan saa hyvin yksinkertaisella prosessilla lisälainan niin kuin isompaan hankintaan. Niin kuin tämän tyyppistä tuotteistusta pankeilla esimerkiksi ei ole. Sitä kyllä asiakkaille tehdään vähän case by case, mutta että siinä näkisin, että olisi vaikka markkinarako kyllä tämän tyyppiselle luototukselle. Ja siellä myöskin riskiprofiili olisi varsin houkutteleva, koska asiakas on kuitenkin asuntorahoitusasiakas ja on hoitanut lainaansa vuosikausia. Joo, ja komppaan tätä, että se on varmaan semmoinen alikehittynyt sektori siinä, että olisi mahdollisuuksia ottaa paremmin hyötyä se suomalaisten asuntovarallisuus. Kun se laina on kertaalleen otettu, niin siellä on paljon potentiaalia sitten siirtyä sinne vakuudelliselle puolelle, joka on sitten sekä luotonantajan että sen luotonottajan etu. Ja siihen ollaan saatu niin kuin paljon lisää instrumentteja, eli tavallaan se tieto, mitä siihen tarvitaan sen vakuuden arviointiin esimerkiksi, niin on paljon laajempaa tällä hetkellä, ja se on kasvamassa kovaa vauhtia. Ilmeisesti aika helposti saatavilla myös. Nykyisellään rekisterit sähköistynyt jo. Kyllä joo, varsinkin maanmittauslaitoksen niin kuin asunto-osakeyhtiön muotoisten kohteiden osalta, niin siellä on huoneistotietojärjestelmä, sieltä on tullut jatkuvasti nyt lisää tietoa ja pikkuhiljaa kaikki taloyhtiöt on lähestulkoon kaikki siirtyneet ja nyt siellä päästään niin kuin syvemmälle sitä asuntoon liittyvään tietoon. Eli sieltä saadaan nyt esimerkiksi tänä vuonna uutena tietona asuntojen tai huoneistoihin kohdistuvat lainaosuudet, vastiketiedot,
taloyhtiön ja asunnon remontit, tehdyt ja tulevat. Eli sieltä rupeaa nyt saamaan sitä tietoa, mikä on perinteisesti ollut siellä isännöitsijätodistuksella hyvin hankalasti hyödynnettävissä, niin sitä ruvetaan saamaan nyt sitten online-palveluna luoton antajille ja sitä kautta niin kun tullaan helpottamaan sitä prosessia huomattavasti. Ja tämä kaikki lisääntyvä data johtaa sitten siihen, että syntyy ja markkinoillahan on jo tekoälyperustaisia sovellutuksia, mutta niitä tulee varmaan lisää nyt, kun data on enemmän, niin tavallaan se tekoäly pystyy huomattavasti luotettavammin ja kattavammin sitten arvioimaan tilannetta ja tekemään ehdotuksia, että mikä tyyppinen rahoitus missäkin tilanteessa olisi nimenomaiselle asiakkaalle sopiva. Käytetäänkö tätä tietoa tällä hetkellä? Werneri, osaatko? Tätä niin kuin omaisuutta. Omaisuutta. Käytetäänkö tätä tällä hetkellä luotonmyönnössä minkä verran? No Pohjoismaissa joo, kyllä. Norjassa esimerkiksi on hyvinkin avoimet rekisterit myös kulutusluototarjoajille, miten voidaan käyttää niin kuin, omaisuuden, kuten asuntojen tai metsän tai maan sitä voidaan käyttää riskiprofiilin rakentamisessa, mutta Suomessa ei ole ainakaan kulutusluotottajille tämmöistä avointa rekisteriä. Mittauslaitos Suomessa ei avoimesti jaa, eli se on tällä hetkellä ymmärtääkseni vaan viranomaiskäyttöön. Ja toivottavasti siihen on tulossa muutosta myös, että myös kulutusluotottajat pääsisivät tällaiseen rekisteriin, koska sillä me voitaisiin monipuolistaa sitä tarjontaa, voitaisiin mahdollisesti tuoda vakuudellinen tuote siihen rinnalle, joka saattaa olla huomattavasti parempi tälle asiakkaalle, joka ensisijaisesti vaikka hakisi kulutusluottoa tässä tilanteessa. He ei välttämättä itse ymmärrä sitä, että heillä voi olla vakuudelliseen luottoon mahdollisuus. Voisin tuohon todeta, että kyllä niin kuin tänä päivänäkin on mahdollisuus esimerkiksi on hyviä malleja saatavilla reaaliaikaiseen dataan liittyviä hinta-arviomalleja saatavissa myöskin niin kuin kuluttajaluottojen tarjoajille ja myöskin siellä maa- ja metsäpuolella on saatavilla palveluita ja siihen arvotukseen ja sitten toisaalta myöskin siihen riskin hallintaan. Eli sitten tullaan näihin ESG-liittyviin asioihin, että pystytään sitten ennakoimaan myöskin esimerkiksi tulvariskeihin, hulevesiriskeihin, tuulisade tämmöisiin. Eli sekä siinä luoton myönnön hetkellä niin kuin sitä arvotusta, mutta myöskin sitten siihen kohteeseen liittyviä riskejä pystytään kyllä ihan monipuolisesti arvioimaan. Palataan vähän vielä tuonne lainsäädäntömuutoksiin ja markkinamuutoksiin. Eli keskustelussa mainittiinkin, että tietyn tyyppiset korkeakorkoiset lyhytaikaiset lainat on jäänyt pois. Miten nämä on korvattu? Näin niin kuin kuluttajan näkökulmasta, niin jos minä nyt sellaista lainaa tarvitsen, niin mitä vaihtoehtoja mulla on? Pieniä summia, korkeita korkoja. Luottokortit on varmaan se, mikä Suomessa on jonkin verran korvannut tätä segmenttiä, mutta siis hyvin paljon on jäänyt korvaamatta. Ja moni tämmöinen, me nähdään maksuhäiriöiden kasvamista määristä, näitä on jäänyt ulos markkinasta. He ei ole enää saanut mitään lainaa, tietenkään nyt ei puhuta tällaista, että olisi hyväkään saada lainaa, jolla maksaa lainaa ja näin, mutta tietyissä tapauksissa tämmöiset väliaikaiset tilanteet onkin jäänyt käsiin tavallaan siinä, kun lainsäädäntö on muuttunut ja se ei välttämättä kuluttajille ole niin selvää kuin toimijoille. Mutta siinä on selvästi semmoinen paikka, mikä Suomessa, eli esimerkiksi tämmöiset niin kuin kaupallisten toimijoiden tarjoamat velkajärjestelyt, niin ne on Suomessa aika vähissä. On yksittäisiä firmoja, jotka tarjoaa näitä, mutta Suomessa lähinnä, että pääsisi jaloilleen, niin hyvin usein joudutaan mennä sitten niin kuin, julkisen puolen velkajärjestelykauppa. Eli mä sanoisin, että sielläkin on yksi semmoinen potentiaalinen segmentti tietynlaisen. Pystyttäisiin tarjoamaan näitä luottoja ja samalla asiakkaalle tarjota tämmöinen omaehtoinen luottokielto, jolla sitten varmistettaisiin niin kuin yhdessä asiakkaan kanssa se kierteen lopettaminen ja sen hetkisen rahoituksen, niin kuin, että se on järkevää siihen tilanteeseen. Joo, tästä mä on hyvin paljon samaa mieltä, että varmaan niin kuin sellainen tavallaan niin kuin luottotuote, joka puuttuu, on niin kuin sellainen pienehkö, kohtuullisen koron, mutta kuitenkin sellaisen koron, että se on niin kuin luoton antajalle jollain tavalla kannattava
Ja tosiaan niin kuin mielellään sellainen, että siihen liittyy jonkunlaista automaattista takaisinmaksua tai neuvontaa, että se ei ole sitten tavallaan niin kuin sellainen, joka johtaa sitten sellaisen luottokierteeseen, että se luotto vain siirtyy koko ajan seuraavalle periodille. Että tietyssä mielessä nyt niin kuin tämän hyvinvointialueuudistuksen myötä yksi asia, mitä on keskusteltu, on niin kuin se sosiaalinen luotto, että tavallaan niin kuin julkinen taho voisi olla myöskin tarjoamassa tällaista luottoa, mutta käytännössä minulla ei ainakaan itsellä ole sellaista tietoa, että se nyt vielä olisi mikään kovin yleinen vaihtoehto sitten tässä. Mutta tosiaan niin kuin, ehkä niin kuin tämmöisten pienten niin kuin tämmöisten tilapäisen tarkoituksen tarvittavien luottojen niin kuin puute on tällä hetkellä niin kuin selkeä tosiasia. Okei, eli voisiko vetää yhteen näin, että pienempi pää puuttuu tällä hetkellä Suomen markkinasta ja sitten toisaalta kehitysvaraa on paljon siellä suuremmissa luotoissa ja nimenomaan vakuudellisissa luotoissa ja sellaisten asiakkaiden palvelemisessa, joilla vakuuksia on antaa. Juuri näin. Ja sitten ehkä lisäisin tuohon vielä sen, että minusta keskeinen puute on rahamarkkinoilla se, että kun se kuluttaja-asiakas on välillä yrittäjä ja yrittäjä on välillä palkansaaja ja palkansaaja on välillä freelanceri. Että se, että miten niin kuin luotonantajat tavallaan niin kuin ymmärtää tämän tilanteen ja miten he näkevät ne tulevaisuuden kassavirrat. Että niitä helposti tässä tilanteessa suhtaudutaan nykyään aika niin kuin rajaavasti siihen luotonhakijaan, eikä tahdota oikein niin kuin, tavallaan niin kuin ymmärtää, että mistä tässä on niin kuin kyse. Ja siinä olisi mun mielestä selvästi tavallaan niin kuin tilaa. Toki se vaatii jonkun tyyppistä neuvontaa sillä asiakkaalle, mutta senhän nyt voi järjestää nykyään monella eri tavalla, mutta tietysti niin kuin luotonannon kustannukset siinä nousee, mutta markkinaa olisi tällä hetkellä, koska nyt yhä useampi palkansaaja työllistää itse itsensä ja se trendi on luultavasti niin kuin nouseva edelleenkin. Joo, ja sitten on ihan samaa mieltä, just varsinkin nyt positiivisen luottorekisterin käyttöönoton myötä, kun yrittäjien tulot siellä ei ole sen palkkatuloa, niin vielä ole täysin saatavissa ja ne jättää helposti tämmöiset pienyrittäjät ulos, koska melkein kaikki luottopäätökset on tällä hetkellä automatisoitu enemmän tai vähemmän. Isommat firmat pystyy jonkin verran manuaalisia keinoja tarjoamaan, mutta haluavatko he automaattinen päätöksenteko on niin paljon tarkempaa nykypäivänä. Ja sitten kuitenkin yksittäisten asiakkaiden tavallaan onboardaaminen manuaalisesti, niin onko se taloudellisesti kannattavaa? Ei välttämättä. Ja siksi sitä ei lähdetä tekemään. Mä uskon, että tämä tulee paljon parantua nyt, kun saadaan positiivinen luottorekisteri täysin käyttöön ja myös näiden yrittäjien niin kuin, tietoja sieltä kautta. Kun nämä kaikista pienimmät luottotuotteet, mihin on nyt viitattu, niin on jäänyt markkinalta pois, se mikä varmasti meistä jaetusti on ihan äärihyvä juttunsa, niin ja sääntelyä toki on tullut lisää markkinaan ja on lisääkin tulossa, niin minkälaisia kuluttajia puolestaan sitten nämä muutokset on palvelleet ja minkälaisille kuluttajille nämä muutokset on olleet hyödyksi? No varmaan voi ajatella, että tosiaan niin kuin, tavallaan niin kuin tämä tiedon lisääntyminen on palvelut ehkä ensisijaisesti niin kuin sellaisia kohtuullisen niin kuin vahvassa asemassa olevia henkilöitä, joilla on niin kuin säännölliset tulot, on hyvä luottohistoria, ei ole sinänsä niin kuin ylivelkaantumisen riski, että kieltämättä niin kuin sen niin kuin asian signaloiminen on niin kuin tavallaan entisestään sitten ehkä helpottunut sen positiivisen luottorekisterin myötä. Ja ylipäätänsä niin kuin tämä tiedon saatavuus, myöskin jos ajattelee kuluttajien näkökulmasta, niin tämä erilainen niin kuin työkalujen käyttäminen, että miten sä pystyt vaikka vertailemaan ja kilpailuttamaan toimijoita, niin se on niin kuin paljon parantunut. Mutta siihen tietenkin vaaditaan sitten tietynlaista niin kuin digitaalista osaamista ja digitaalista talousosaamista, että niin kuin siinä mielessä on niin kuin toimijoita, jotka niin kuin menestyy, mutta sitten kun kaikki ei täytä näitä kriteereitä, niin siitä ehkä seuraa sitten tietynlainen niin kuin markkinoiden polarisoituminen. Ja toisaalta sitten, mikä mainittiinkin tuossa, että sitten tämmöiset epätyypilliset yrittäjyys ja ollaan yrittäjyyden ja palkan saajan välimaastossa, niin siellä tulee ongelmaksi se tiedon saatavuus.
nimenomaan sieltä ei löydy sitten sitä strukturoitua tietoa välttämättä sitten niihin automaattisiin päätöksentekoihin, että he ovat sitten siellä kärsijöiden puolella helposti. Vielä tuohon kuka on hyötynyt, niin kyllähän asiakkaat, joiden talous on vahva ja joilla on tavallaan jo varallisuutta ja näin, ja ovat tekemässä jotakin isompia hankintoja. Tässä oli juuri moottoripyörämessut ja venemessut tulossa tai pitää siihen kotiin tehdä joku isompi remontti, niin rahan hintahan on aika matala tällä hetkellä, mitä sitten tavallaan niin tämän tyyppisiin tarkoituksiin saa. Niin siis kyllä tämmöiset ihmiset, jotka jo ennen näitä muutoksia sai suht halvalla lainaa, niin saa sitä jopa vielä halvemmalla nyt ihan vaan sen takia, että pystytään näkemään, että asiakas on oikeasti vieläkin vähemmän riskinen kuin ehkä vanhoilla työkaluilla oletettiin. Eli kyllä se on paljon tarkempaa profilointi. Miten näette kuluttajien ymmärryksen tason, että onko se riittävä niistä erilaisista rahoitustuotteista, vaihtoehdoista ja niin kuin, onko tiedon määrä absoluuttisesti lisääntynyt niin kuin digitalisaation myötä? Mä sanoisin, että ehdottomasti tiedon määrä on lisääntynyt. Digitalisaation, siihen voidaan varmasti yhtyä moni, mutta se, että niin kuin, kuinka paljon kuluttajia luotetaan markkinassa ja heidän omaan päätöksentekoon, niin siinä mä oon ehkä silleen aavistuksen eri mieltä, mitä nykyisten lainsäädäntöjen tekijät on ollut. Eli mun mielestä niin kuin koroilla ja kuluilla sääntely ei ole se oikein, vaan enemmänkin sen asiakkaan kuluttajan niin kuin opettaminen ja sit niin kuin sen vastuun, kuluttajan vastuun korostaminen ja siinä auttaminen. Ja lähtisin niin kuin sitä kautta. Niin varmasti niin kuin tieto niin kuin datan mielessä on niin kuin paljon lisääntynyt, mutta se ei sitten välttämättä aina johda niin kuin suurempaan ymmärrykseen, vaan tavallaan niin kuin kuluttajilta sitten toisaalta myöskin vaaditaan enemmän sitten talousosaamisen suhteen ja tosiaan sen työkalujen käyttämisen osaamisen suhteen ja tietyllä tavalla markkinat niin kuin muuttuu myöskin koko ajan, niin onhan se niin kuin siinä mielessä vaikeaa, että jotenkin itse näen, että hyvä löytää niin kuin semmoinen balanssi tavallaan niin kuin sellaisen sääntelyn kanssa, joka luo niin kuin luottamusta markkinoille, mutta sitten taas toisaalta kuluttajilta tietenkin niin kuin ei voi vastuuta kokonaan ottaa, että kuluttajienkin vastuu täytyy säilyä, mutta sitten tavallaan niin kuin jotenkin informaatio siitä, että mistä saa niin kuin tukea tarvittaessa ja tavallaan niin kuin sellaiset turvaverkot on niin kuin tärkeitä säilyttää. Markkinaan on ehkä tulossa uusia aika monimutkaisiakin sopimuksia, mikä ainakin yksi tyyppi on tämä, että tavallaan se laina on osa tämmöistä kuukausimaksua, johon sisältyy erilaisia niin kuin palveluita ja siinä on rahoitusta. No, private leasing autokaupassa on niin kuin tyypillinen esimerkki, mutta on muitakin niin kuin arvokkaampia kestokulutushyödykkeitä, joita tämän tyyppisillä sopimuksilla voi nykyään hankkia. Ja siinä sitten sen selvittäminenkin, että miten tämä rahoitus tähän kaikkeen muuhun liittyy ja miten se sopimuksen niin kuin kustannus rakentuu, niin se vaatii ainakin aika tavalla opettelua, että ne on usein aika monimutkaisia. Ja sitten niistä voi olla vaikea päästä irti. Että tavallaan sekin on niin kuin sit kuluttajan uuden tyyppinen riski. Ja osaltaanhan se sitten, että jos on liian monimutkaisia näin ja sitten taas se rahoittaja ei pysty sitä selventämään, niin ainakin se valistunut kuluttaja jättää ottamatta semmoisen palvelun, jota hän ei ymmärrä. Tai ainakin pitäisi, että siinä mielessä se olisi kaikkien etu, että ne pystyttäisiin sitten tuomaan sitten yksinkertaisesti esille, että mitä siinä oikeastaan on sovittu. Mm. Jos mä tähän lisään, niin siinä on varmaan niin kuin sääntelyllä myöskin tietynlainen rooli, että sääntelyllä ehkä pyritään turvaamaan, että on niin kuin yksinkertaisia tuotteita sitten myöskin markkinoilla tietyillä ehdoilla, joita kuluttajat voivat sitten käyttää myöskin, että ei niin kuin tule silleen, että vähemmän tietävät kuluttajat, ehkä vanhemmat kuluttajat sitten joutuu niin kuin helposti niin kuin jotenkin harhaan johdetukseksi siinä. Miten näette, mistä nämä juontaa juurensa tällaiset uuden tyyppiset tuotteet? Miksi niitä nyt markkinoille tulee? No kai markkina tietysti on aina elänyt ja tavoite on
pyrkiä parantamaan tietysti niin kuin yrityksen luotonantajan näkökulmasta sitä omaa kilpailukykyä suhteessa muihin ja tuodaan niin kuin uusia innovaatioita ja uuden tyyppisiä sopimuksia ja ratkaisuja, että kai se sieltä kumpuaa. Eli uuden tyyppinen paketointi rahoitukselle. Niin. Okei. No miten markkina muuttuu? Mitä jatkossa kuluttajan täytyy huomioida, kun hän rahoitusta hakee? Nyt selkeänä ainakin se, että uuden tyyppisiä tuotteita täytyy ymmärtää ennen kuin nimet laittaa paperiin, mutta mitä muuta? Jos tästä mennään 2 vuotta eteenpäin, mitä kuluttajan pitää rahoitusta hakiessaan tehdä jatkossa? Niin. Siis sanoisin, että meidän pitäisi päästä, Suomessa ollaan hyvin paljon vielä niin kuin verrattuna muihin Pohjoismaihin ollaan tässä, että yksi pankki, minun perinteinen pankki, todennäköisesti sama pankki, johon vanhemmat joskus avasivat ensimmäisen tilin, niin siinä ollaan ja tavallaan, että se on yksi palvelu, joka on niin kuin pidetään itsestäänselvyytenä ja siihen juuri kiinnitetään huomiota. Ja toivottavasti kuluttajat oppii enemmän siihen, että samalla lailla kuin puhelinliittymät tai sähkösopimukset ja muut, niin sitä kilpailutusta tehtäisiin paljon säännöllisemmin vuosittain. Kuluttaja sitoutuisi niin kuin itse siihen, että hakisi aina sen parhaan mahdollisen tuotteen. Se taloudellinen tilanne elää siinä vuosien arrella. Eli nyt jos katsotaan kulutusluottoa, niin ei kannata ainakaan sitoutua mihinkään tämmöisen, mistä vaikeampi päästä pois. Nyt on uusia tällaisia tullut markkinoille, jossa esimerkiksi korkoa lasketaan vuosittain, mikäli menestyt mikäli maksat laskusi ajoissa ja olet muutenkin hyvä asiakas, niin sulle saatetaan tehdä pieniä koronlaskuja vuosi vuodelta, mutta se on hyvin hämäävää. Se todennäköisesti ei ole niin iso lasku kuin mitä sä voisit markkinoilta saada, jos sä jälleen katsoisit vähän muualle ja myöskin pääsisit ehkä eroon siitä sun omasta pankista. Tavallaan päästä eroon omasta pankista, mutta siis katsoisit ulkopuolelle tästä perinteisestä pankkimaailmasta. Just. Niin, kuluttajan näkökulmasta varmaan yksi keskeinen asia on se, että pitää nyt oppia ymmärtämään se, että asuntojen hinnat voi myös laskea. Ja sehän on nyt tavallaan yksi tämän jumin syy, että kuluttajat, ja asuntojen hinnat on laskenut 10-20 jopa yli tietyillä prosenttia ja se tietyllä tavalla on niin kuin vaikea tilanne, koska lähtiessään myymään realisoi ison tappion ja monille on kotona opetettu, että tappion tekeminen on huono kauppa. Pitää pystyä tavallaan pääsemään sen yli ja ymmärtää, että omaisuuserien, myöskin asuntojen arvot vaihtelee ja siitä huolimatta pitää pystyä tekemään omaan talouteensa liittyviä päätöksiä. Niin, jos suomalaisille on aina ollut se ensimmäinen sijoitustuote se, että säästetään omaa asuntoa ja ostetaan se oma asunto ja näin, niin tavallaan siitä eteenpäin meneminen, niin se on vaikea niin kuin tähän yhteiskuntaan saada, koska se omistusasunto on aina semmoinen niin kuin ensimmäinen melkeinpä mihin pyritään. Ja se taas liittää kuluttajat helposti siihen yhteen pankkiin. Asuntolainaan sieltä, niin yritän kaikki tuotteet ottaa sieltä, vaikka todellisuudessa ne voisi olla hyvinkin paljon kalliimpia kuin muualla. Mä uskoisin, että se syy, miksei sitä asuntovarallisuutta on päästy niin hyvin vielä hyödyntää, on se, että sehän on aika hankalaa. Se on pankeille raskas prosessi ja sitä myötä se on sille kuluttajalle. Siihen menee aikaa ja se on kallis prosessi. Niin tämä on semmoinen, missä, jotta päästäisiin siihen samaan kuin esimerkiksi autovakuuden hyödyntämiseen, pitäisi pystyä luomaan semmoinen prosessi, että se tapahtuu nopeasti, helposti ja siinä mielessä, että se on sille kuluttajallekin helppo. Ei tarvitse sitä isännöitsijätodistusta ihan joka välissä välttämättä viedä. Ja tähän tulee niin kuin nyt edellytyksiä nyt tämän Maanmittauslaitoksen huoneistotietorekisterin datan hyödyntämisen kautta tulevina vuosina. Plus sitten, että se on myöskin se niiden panttausten hakeminen ja siirtäminen ja kuolettaminen, niin tulee myöskin olemaan rahoittajille helpompaa jatkossa. No mäkin ehkä vielä palaan siihen kilpailutukseen, mikä tässä tuli esille, että se on niin kuin ilman muuta yksi sellainen asia, joka sitten tavallaan niin kuin on hyvää kuluttajakäyttäytymistä. Toki vaatii niin kuin sitä, että näet sen vaivan, että sitten otat selvää vaihtoehdoista ja sitten osaat käyttää niitä kriteereitä, millä vertailet. Mutta
Kyllä mä niin kuin ajattelin, että semmoinen niin kuin ihan perustalousosaaminen, että vaikka tässä on paljon puhuttu siitä, että kuinka markkinat muuttuvat ja maailman muuttuvat, tuotteet muuttuvat, työkalut muuttuvat, mutta silti niin kuin semmoinen perustalousosaaminen, että on ymmärrys korkotasosta, sen merkityksestä, on ymmärrys inflaatiosta, miten se vaikuttaa, miten inflaation torjuminen vaikuttaa korkoihin, miten erilainen niin kuin riskin hajauttaminen toimii, niin mitkä on näitä niin kuin tavallaan niin kuin talousosaamisen perusasioita, niin tavallaan on kuitenkin niin kuin iso määrä kuluttajia, joille tämä nyt ei ole ihan niin hirveän tuttua. Ja tavallaan niin kuin jotenkin positiivista on se, että kuitenkin nämä perusjutut pysyy samana, niin sitten jos jossain vaiheessa esimerkiksi koulumaailmassa ne pystyttäisiin saamaan jollain tavalla kuntoon, niin sitten on tietyllä tavalla niin kuin semmoinen rakennuspalikat koossa sitten, että millä tavalla sitä pystytään reagoimaan sitten erilaisessa niin kuin tilanteeseen pysytään ehkä ymmärtämään just sitäkin, että miten niin kuin esimerkiksi sitä asuntoa voi sitten käyttää vakuutena sitten erilaisissa tilanteissa myöhemmin. Mutta että ajattelen, että paljon niin kuin pelkistyy tämmöiseen niin kuin perustalousosaamiseen. Takaisin perusasioihin. Mm. Asunnon käyttämiset vakuutena paljon puhuttu. Vesa, miksei sitä tuotetta tällä hetkellä ole? Kyllä se liittyy siihen perinteiseen, että se ensisijainen pankki on saanut sen ensisijainen vakuuden siellä ja sen jälkeen se on hiukan hankalaa. Se on se helppous, josta äsken mainitsinkin, eli tavallaan siinä tulee tämä digitalisaatio auttamaan. Eli luotonmyöntäjillä on sitten jatkossa työkalut, jolla sitten se panttaukset saadaan nopeasti ja varmasti hankittua ja se prosessi ei vie viikkoja ja siihen ei, niin kuin sanoin, joka kerta ei tarvita sitten sitä isännöitsijätodistustakaan kaikissa tapauksissa. Varsinkin siellä sitten esimerkiksi vaikka sen oman pankinkin, jos siellä sitten omasta pankista hakee sitä kulutusluottoa sitten sitä vakuutta vastaan, niin se esimerkiksi pitäisi helpottua jatkossa huomattavasti. Mikä sun arvio on, milloin tämä on todellisuutta? No nyt huoneistotietojärjestelmästä vapautuu käytettäväksi nämä taloudelliset tiedot tämän vuoden kesäkuussa tai kesäkuun lopussa, niin se on niin kuin ensimmäinen aalto siihen ja sitten myöskin nämä sanotaan nyt digitaaliset työkalut tässä on saatavilla. Että mä uskoisin, että se alkaa nyt tässä ihan tämän vuoden aikana esimerkiksi tulee positiivista kehitystä, mutta totta kai kaikki asunnot ja kaikki taloyhtiöt ei ole vielä siellä huoneistotietojärjestelmästä, mutta siinähän on myöskin menossa semmoinen massakonversiosuunnitelma. Täytyy toivoa, että se onnistuu ja jos sitten päästään tilanteeseen, että valtaosan asunnoista tiedot löytyy sieltä, niin sen jälkeen tulee se vaihe, eli sitä pystytään lähes kaikissa tapauksissa hyödyntämään sitä vakuutta näin digitaalisin työkaluin. Onko Vesa joitakin muita datatarpeita, jotka tulee näiden jo mainittujen yhteydessä sitten esiintymään näissä vakuudellisissa luottopäätöksissä? No niin kuin viittasin, niin kyllä se nämä ilmastoriskiasiat on semmoisia, jotka näkyy joka puolella, plus sitten niin kuin tämmöinen tarve tämmöiseen vastuulliseen lainotukseen, niin kyllä siellä se ESG-puoli painaa. Eli siellä on päästötietoja, mutta myöskin sitten niitä pitkäaikaisia ilmastoriskejä, niin kyllä niihin liittyvät tietotarpeet on kasvamassa. Suomalaiset, tai väitän, että suomalaiset voi tehdä parempia taloudellisia päätöksiä kuin koskaan ennen tässä hetkessä. Uskotteko samaan ja miksi näin? No se ainakin periaatteessa mahdollista, että niin kuin ollaan puhuttu, niin tavallaan tietoa on enemmän, on työkaluja, on myöskin tekoäly, joka koko ajan kehittyy ja pystyy tavallaan niin kuin antamaan niin kuin luotettavia valmiuksia, että varmasti niin kuin mahdollisuudet on, mutta sitten se potentiaali tosiaan vaatii sitä, että on osaamista näiden työkalujen käyttöön ja niin kuin tiedon niin kuin hankkimiseen ja tavallaan niin kuin ehkä myöskin se asennoituminen on sitten sitä, että on riittävästi kiinnostusta, riittävästi niin kuin haluaa käyttää sitä aikaa, että tavallaan niin kuin, no potentiaalia on, mutta niin kuin käytäntö usein vähän eriytyy. Niin, varmasti osaaminen kasvaa, mutta samaan aikaan tulee sitten kaikkea uusia tuotteita markkinoille, uusia erityyppisiä sijoitustuotteita, joissa erehtymisen vaara on suurempi kuin näissä vanhoissa tutuissa tai
kryptovaluutat tai tämän tyyppiset asiat. Niin kuin, ja markkina muuttuu koko ajan ja jatkuvasti pitää omaksua uutta. Että mä uskon, että se niin kuin helpommaksi muuttuu. Miten Vesa näet? No kyllä näin, ja sitten se tietojen hyödyntäminen, esimerkiksi nyt tämä tilitietojen hyväksikäyttäminen PSD2 ja siellä sitten se tekoälyn käyttömahdollisuudet, niin ollaan mun mielestä vasta niin kuin alkutaipaleella. Eli kaikkien pankkien tavoitteenahan tuntuu olevan myöskin niin kuin kaikkien lainojen automatisointi alusta loppuun niin kuin pitkällä aikavälillä, niin tarvitaan dataa suoraan siihen prosessiin oikea-aikaisesti onlineina ja se on siinä avainasemassa, mutta se tulee niin kuin tuomaan lisää tarjontaa, erilaisia mahdollisuuksia erilaisten tuotteiden kehittämiselle jatkossa. Miten pankit ja lainanantajat voisivat auttaa kuluttajia tekemään parempia taloudellisia päätöksiä? Niin, no sitä myötä kun digitalisaatio ja automaatio lisääntyy näissä edellä mainituissa asioissa, niin toki me saadaan ne nettiin, puhelimiin, applikaatioihin näkyviin, jolloin ainakin suomalaiselle kuluttajalle se on, mä sanon, paras kanava. Suomalaiset vieläkin, se, ei puhuta rahasta ääneen, ei, jos on joku ikävämpi asia tai vaikka velkojen järjestely, ei mielellään olla puhelimella yhteydessä. Halutaan kaikki tehdä itse netissä mahdollisimman omatoimisesti, vähemmän ihmiskontaktiin, niin tähän se on niin kuin todella tärkeä rooli. Ja toki meidän niin kuin pankkien tehtävä siinä on innovoida ja ottaa näitä uusia datalähteitä käyttöön, olla mukana säätelyssä, auttaa kaikin tavoin sitä, koska sen lisäksi, että se on kuluttajan paras, niin kyllä se auttaa meitä markkinalla toimijoita ja automatisaation, luottopäätökset on automatisoituja, niin se vähentää kustannuksia luotonantoon, joka sitten näkyy kuluttajan hinnoissa. Niin kaikilla tavoin parempi ja Suomen markkina on erittäin toimiva. Täällä tykätään tehdä asiat netissä itsenäisesti ja olla mahdollisimman pienessä ihmiskontaktissa näissä asioissa. Kyllä. Kiitos, että saatiin puhua tänään rahasta ääneen. Kiitos paljon paneelista. Kiitos.